Se on rauhamies täällä taas teki kiusaamassa. Ja tällä kertaa taas Gridie. Ja nytten toime vedettiin, eli tällä kertaa mennään World Series Racingiin. Miten ihmeessä se sanotaankaan, mutta mennään kuitenkin. Yes. Kumpi otetaan? Dodge vai Camaro? Tuo olisi kevyempi. Mutta tässä on voimaakin enemmän. Otetaan tuo. Näytti enemmän statsit olevan paremmat. Ja onko lisää? Otetaan toi. Elikkä täällä on nyt katsotaan sitä Camaroa. Se on tuolla. Joo. Vähän muutetaan sen ulkonäköä. Vanteerin osalta. Sen mä ainakin teen, että mä vaihdan vanteiden värin. Tai näitä alkupäin jenkkivanteita voisi laittaa yhden pienempänä. Toi on hyvä. Complete. Apply to this. No niin. Sitten kisailemaan. Elikkä mitäköhän tässä tehdään? Onkohan tää normikisa? Ajetaan sitten tällä jenkillä. Olisin mä tuon Silviankin voinut ottaa uudelleen, mutta kun statsien mukaan tää olisi mukaan nopeampi tää jenkki, niin saa nähdä. Katsoa, jos tää on parempi auto, niin sitten mä jatkan tällä, mutta muuten mä vaihdan tonne Silviaan takaisin. Sen, minkä mä huomasin, niin täällä on enemmän autoja liikenteessä. Huppista. Mä noin kiinni varmaan se. Painaa vaan kaasua ja vetää reikä päässä. Tota mä en kyllä ymmärrä, mikä toi on tossa vasemmassa alanurkassa.
Sen takia mä kolaroinkin äsken, kun mä tuijotin sitä vaan. Se yksi mulkari on taas tuo kärjessä kaukana. Tää meni kyllä ihan romuralliks tää on. Ei, kun tää on tällainen vaihtuva rata. Tää niinku voi olla, että ajetaan samoin kohti uudelleen ja uudelleen. Ne vaan niin sanotusti kisan järjestäjä vaihtaa seinien paikkaa toista liikuteltavan siinä. Vähän puoltaa tonne oikealle tää auto. Taas ajetaan tästä kohtaa. Tää on yllättävän mukava ajaa tää Camaro, vaikka tää onkin vähän tällä jenkkityyppinen, että ei meinaa kääntyä ja sitten kun kääntyy, niin sitten käännetään kunnon. Pieni täppi siihen. Namskis. Ui! Voitin sen. Tässä on vielä toinen kisa. Vaikka voitin, niin en mä oon tyytyväinen tohon ajoon, kun tuli kolaroituu silleen pahasti. Pahasti, mutta jos nyt vetäis cleanimmin. Vähän meinaa mennä ahtaaksi tää, mutta paitsi että tää on aika leveä kuitenkin. Niinku kaupunkiradaksi. Noniin, menepä sen Dodgeskaan. Tota mä en kyllä, sen mä haluaisin tietää ihan oikeesti, miksi toi ääni hiljentyy aina välillä. Ihan yhtäkkiä toi pelin äänet hiljentyy. Missään muissa peleissä toi ei oo tullut, joten se on pakko olla tän pelin joku juttu. No niin, Silvia, mä tulen. Vähän mentiin läheltä seinään, mutta läheltä piti tilanteita ei lasketa. Tää on vähän sen tyyppinen auto, että haluais koko ajan mennä luisus. Silvia ei ollut silloin. Mutta se on aika ihme, koska
Oho. Ei, älä tule. Niin tosta äsken ajettiin suoraan tänne, mutta nyt se oli laitettu kiinni. Toh. Tää on kyllä vähän sen tyyppinen auto, että tän hajottaa pakosti. Tää haluaa olla koko ajan vähän poikittain. Tän haluaa laittaa poikittain säänsä. Tässä on se ongelma sinänsä. Jos meinaa kisaa ja kunnon. Oi! Nythän niitä faneja rupeaa tulla. Vedetäänpä tuo tosta välistä. Saadaan tuo toinenkin auto. Se on periaatteessa, että voi... Sä valitset tuo auto ja sit menet kisaamaan tuolla toisella autolla, et sä saisit sen toisen auton. Kokeillaan minkälainen tää ajo. Tää on paljon painavempi, mutta tässä on enemmän voimaa. On tää kyllä paljon isompikin kuin kamara. Tuntuu hitaammalta, mutta... Jotenkin se on laiska tunne, vaikka tässä on... onkin enemmän voimaa, mutta se on se paino, joka vaikuttaa. Vähän ajolinjat hakusessa, mutta ei se haittaa. Kaasua. Onneksi ei tullut pahaa jälkeen. Tänään on vähän sellainen kolhintapäivä mulla. En tiedä miksi. Mutta ei oikein pysty sille kliinisti ajan. Oho. 01, 02. Oi! Just. Tääkin oli sellainen, että teet yhden virheen, niin se on siinä. Oeee! Paljon faneja. Mut joo, tää jakso oli taas tässä. Ja seuraava kerralla ajetaan... ehkä nää kaksi sitten täältä joku... promo. En tiedä, kattoo sitten. Mut se on. Ciao!